No niin, muodostaa kaikille, mikä tosiaan rapsi, tulee viiden pariin. Öö, tänään vähän erilaista video, tottakai kai NRI aiheena, mutta tänään käydään vähän erilaista juttua läpi. Eli tosiaan mä ajattelin tehdä tällaisen erilaisen videon, missä mä käyn tota viimeistä totua läpi. Eli mun veikkaukset, mun arvaukset, eli katsotaan, mä lähden katsoa ihan just teidän kanssa. Eli ketkä pelaajat tulee mun mielestä saamaan ton offensive totyn, eli hyökkäävän totyn. Mun on tosiaan tarkoitus vähän veikkailla ne pelaajat ja totta kai myös ne overallit, eli mikä over, minkä overallinen tulee saamaan tuossa totissa. Ei mitään lähdetään oikeasti kohta katsoa, että kuinka moni mun menee oikein. Toivottavasti menee kaikki, en tiedä. Nämä on mun omia veikkauksia. Lähdetään tosiaan katsoa nyt, että miltä homma näyttää. Okei, eli mennään tällaiselle sivulle kuin hud.db, Eli täältä nää hud.db.net, tosi, tosi tosi hyödyllinen sivusto. Täältä löytyy oikeasti kaikki uudet pelaajat, tulee saman tämän. Mä tästä näette esimerkiksi, eli Jaro Meikilla, tuossa on toi viimeisin milestone kortti. Tässä näkyy kaikki synergiat, mitä silloin on. Tää näkee sen kaikki statsit tälleen. Ja tässä pystyy sitten katsoa se vanhoinkin kortti, mitä kaikkea sillä on ollut niin tää on niinku tosi, tosi tota huikee, huikee, sivusto. Mä suosittelen kaikille, että rupeatte käyttää tätä, mutta joo, pidemmittä puheenjohtaja lähdetään, lähdetään, liikkeelle. Eli tossa on Team Builder, mennään tänne, Create a Team, okei. Okay. Eli täältä me pystyt, pystytään, rakentamaan kokonaan ihan uusi joukkue. Joo, eli lähdetään tästä katsoa, että ketä kaikki pelai tulee saamaan ton totyn mun mielestä, ja minkä overallinen tulee loppupeleissä saamaan. Eli lähdetään tosta ensimmäisestä katsoa. Öö, ykkösvalinta ykkösentteriksi. Ehkä maailman selvin asia ja, tässä maailmassa, eli Sidney Crosby totta kai. Eli Sidney Crosby, sillä on 84 tehtyä pistettä, eli 43 plus 41 on sen teho tällä kaudella. Se on pistepörssien neljäntenä tällä hetkellä, joten Crosby laitetaan tohon totta kai. Crosby tulee tohon ykköseksi, eli laitetaan tosta Movember Crosby. 98 mä en nyt osaa muokkaa tätä sille, että tämä nähtä, näyttäisi 99 mutta tota, 98 Crosby tällä hetkellä se tulee olemaan 99 aivan 100 prosenttisen varmasti. Eli Crosby löytyy ykkösentterinä, tosiaan hyvät pistet tehnyt Crosby taas jälleen kerran tällä kaudella, ihan älytön, älytön pelaaja on kyseessä kuitenkin, vaikka monet sitä vihaakin, mutta pelilliset taidot kaverilla on kyllä aivan, aivan huikaisevat. Oikein se laittaa, mä uskoisin näin, että pystyisin väittämään melkein, että Patrick Kane, Patrick Kane tulee todennäköisesti saamaan tämän, tämän tota, ykköskentän rooli, tai ihan sama, onko se, onko ykköskentä tässä totius vai ei, mutta tällä hetkellä tosiaan Keinin paras kortti on 95 overall, ja tällä hetkellä Patrick Kane on toisena pistepörssissä 87.34 plus 53 tehot, eli aivan älytön, aivan älytön. Eli mä uskaltaisin väittää näin, että Patrick Kane tulee olemaan, olemaan tässä totessa, ja totta kai 99 kortti myöskin tulee tästä, tästä tulee varmasti sen offensive totin mukana. Katsotaan tuonne vasempaa laita vielä joku pelaaja. Kokeillaan semmoista kaveria kuin Laitetaan Marchant. Laitetaan Marchant, eli Marchant on pelannut tällä kaudella aivan järkyttävän hyvän kauden. Siis oikeasti, sillä on tällä hetkellä, se on kolmantena pistepörssissä, 85 tehtyä pistettä, 39 maali, 46 syöttöä. Joten tota, aivan, siis to, vaikka tääkin on tällainen yksi rotta niin sanotusti, niin onhan tää kova kieltämättä. Eli mä uskoisin myös, että Marchant tulee saamaan sen 99-kortin, koska... Kyllä, kyllä mä uskon, että se saa sen plus 5 upin, se on aivan varma. Mennään 20 pariin. Seuraavaksi mä voisin uskaltaa väittää, että kyllä se Evgeni Malkin, Evgeni Malkin voisi olla semmonen kaveri, joka tähän laitetaan. Tällä hetkellä Malkin löytyy pistepöydästä sieltä 10. Eli Malkin on 72 pistettä. 33 plus 39 semihyvät pistet silläkin. Ja tota, mä uskon kuitenkin, että tulee riittämään Malkinille, Malkinille toi, toi, sijoitus, että se on 10 tosiaan tällä hetkellä, niin en mä näe mitään syytä, että miksei se mahtuisi tähän totyn. Eli 99 Malkin tulee myöskin olemaan, se on ihan varma. Ja no, eipä siitä se että enempää siitä kaverista, kaikki tietää, kuka, kuka, tässä on kyseessä. Tosi, tosi niin kuin, älyttömät siellä on nyt jo 99 niin paljon, että ei, ei tos niinku... Kuin... Ainoa harmi vaan, että se aloitukset on tosi huonot, sitä sentteri, sentterin tontilla sitä ei oikeasti voi käyttää ollenkaan, koska sen aloitukset on vaan niin heikot. Mutta pidemmittä puhetta, lähdetään taas seuraavaan paikkaan. Sitten mä uskoisin seuraavaksi että Nikita Kutserov tulisi tänne, Nikita Kutserov, katsotaas siinä, eli tällä hetkellä Kutserov, Kutserovista on vain ja ainoastaan 92 overall-kortti, mutta öö, mä silti uskoisin, mä voisin no, oikeasti olla satavarma, että se tulee saamaan sen totyn, ja Kutserov on tosiaan tällä hetkellä kuudentena pistepörssissä, 81 pistettä, 38 plus 43, eli myöskin tosi tosi hyvät pisteet tehnyt kaveri kaveri tällä kaudella, mä laitoin sen tosiaan tähän kakkoskenttään nyt siitä syystä, että se saa venäläislinkin tahan, ei sillä oikeasti mitään merkitystä, mutta tota, ajattelin valettaa tohon venäläiset kaverukset keskenään. Mä en oikeastaan tästä varma. Kutsero tulee vähintään saamaan 97 kortin, mutta se on oikeasti se on niin ylhäällä pistepörssissä, että periaatteessa on kuudes, niin mä voisin jopa väittää, mä en, mä en lupaa, mutta voisin väittää, että tää saa, saa myöskin jopa 99-kortin. En ole ihan sata varma, mutta mä 97, 97 vähentää, mutta pieni, pieni mahdollisuus, että Kutser osaa myös 99-kortin. Joo. Tästä tulee eka kysymysmerkki. Eli pisteiden valossa tämä kyseinen herra ei välttämättä mahtuisi tähän, tai todellakaan mahtuisi tähän totyyn. Eli Aleksander Ovechkin. Mä en, mä en lupaa tätä, että tämä tulee mahtua. Tämä on mun oman henkilökohtainen mielipide. Ja tota, miksi tämä tulisi pääsemään? Täällä on, tällä hetkellä Ovechkinilla on Ovetskinilla on tällä hetkellä 66 pistettä, 33 plus 33. Joo, eli Ovetskin on tällä hetkellä vasta 25 pistepörssissä, ja käytännössä sillä sen ei pitäisi mahtua tähän totyyn, mutta koska kaikki tietää, kun Alexander Ovetskin on, se on helvetin niin kuin mediaseksikäs persona, se tulee myymään, se on nyt jo 96-kortti, ja se tulisi saamaan 99-kortin, niin mä en oikeastaan usko, että miksi AI antaisi sille, koska, koska miksi? Siis jotenkin musta tuntuu, että ne on niinku ne vaan antaa, koska se nimi on Alexander Ovechkin. Siis vaikka se ansaitse sitä, mutta mä silti jotenkin uskon, että EA tekee sen. Se on aina päässyt, ja mä uskon, että se pääsee nytkin. Eli mä, mä, jotenkin veikkaisin, että ole, Ovechkin tulee, tulee mahtumaan totyyn just ja just, vaikka sen ei välttämättä pitäisi tilastollisesti mahtua. Joo, eli tommonen kakkoskenttä, ja sitten mennään tosiaan kolmaskentän pariin, ja tähän mä uskaltaisin väittää semmoista kaveri kuin Niklas Backstrom, eli Backstrom sijail, sijaitsee tällä hetkellä viidentenä pistepörssissä tilastoilla 84,23 plus 61 syöttöä, eli se on toisena syöttöpörssissä tällä hetkellä liikassa, eli tosi kova antaa passeja, ja mä, mä voisin väittää, väittää, että se, se tulee mahtuu tähän, anteeksi, se on Aalla, Backstorm, Backstrom, vaikka se oikeasti on älä, mutta, eli Backstrom, Niklas Backstrom tulisi kolmaskentä mä, mä uskaltan väittää tämän, ja se on 94 overall tällä hetkellä, melkein lähtisi veik veikkaamaan, että tääkin kortti tulee saamaan sen 99-kortin, koska Kyllä tää EA on antanut tänä vuonna niin paljon näitä upgradeja. Varsinkin näissä totuissa se on antanut niin isoja upgradeja kaikille. Eli kyllä mä, mä uskon näin vahvasti, että Backstrom tulee myöskin saamaan sen 99-kortin. Ja sitten menee vähän vaikeammaksi ne arvaukset. Kolmos, kolmos kenttää, siellä olisi tota sellaista kaveri, kun jos mennään pistepörssin mukaan, niin tänne tulisi sellainen kaveri kuin Scheifele. Eli Mark Scheifele tällä hetkellä seitsemän tänne pistepörssissä. 78 tehopinnaa, 30 plus 48 pisteet, eli ö, 90 overall on tällä hetkellä se paras kortti, mutta jotenkin tämä ei ole ehkä niin semmoinen ns seksikäs kortti, tai niin välttämättä niin myyvä kortti, mutta tällä hetkellä se on seitsemäntenä pistepörssissä, niin mä en sen takia näe mitään syytä, mitään järkevää syytä, että miksi se ei mahtuisi tähän joukkueeseen. Eli Saifele, Ja tällä kertaa se ei tule saamaan mun mielestä 99-korttia. Eli mä uskoisin näin, että Saifele tulee saamaan 97. 97 on sen overaali, minkä se tulee saamaan. Mä uskoisin näin. Mä en usko, että ei antaa 9 uppia tälle, mutta 7 ne voisi vielä antaa tälle kortille. Eli 97 saifelle olisi mun mielestä aika, aika mukainen. Ja sitten tulisi tänne kolmata kenttä myös semmonen kaveri kuin Tarasenko. Vladimir Tarasenko tällä hetkellä löytyy sieltä 12 pistepörsistä. 70 tehopinnaa, 37 plus 33, elikkä mä uskon, että se oikeuttaa, oikeuttaa siihen, tulokseen, että tar Tarasenko mahtuisi just ja just tähän, tähän tota, totyyn mukaan. Ja tällä hetkellä siellä on siellä olisi niin neljä venäläistä kaveria, se olisi aika kova, neljä venäläistä kaveria, mutta ei siitä enempää. Ja munkin mielestä Tarasenko 99-kortti, eipä siinä ole niin muuta hirveästi kyseltävää, että 99 Tarasenko myöskin, ja, ja, ja. eli siinä olisi kyllä, ois kyllä joukkuetta enää 99 pitkälti, pitkälti tässä vaiheessa jo. Ja neloskentästä mä en välttämättä uskalta lähteä yhtään mitään sanon, koska näissä muista totuissa ei on antanut niin paljon näitä NS, no ei nyt huonoja kortteja, mutta siis kun sinne tulee jotain junnuja tai muista liikoista, niin mä en uskalla näissä sanoa mitään. Todennäköisesti sinne tulee joku, mä en tiedä olisiko Linus Glassen, onko se, ollut aika hyvä, hyvä tällä kaudella, mutta mä en, mä en rupea näihin perehtymään sen enempää, koska mä en näistä osaa sanoa yhtään mitään. Joo, eli lähdetään ykköspakkiparin pariin, eli tähän ykköspaikalle mitään muuta mitään muuta vaihtoehtoja kuin Brent Burns. Tällä hetkellä Burns on yhdeksäntenä, yhdeksäntenä, kaveri on puolustaja ja se on yhdeksäntenä koko Bannerin piste pörssissä. Ja 73 pistettä, 28 plus 45, aivan siis uskomattomat teot puolustajalta. Eli Brent Burns tulee saamaan 99 korja, se on aivan varma. Eli tää on semmonen peto, tää on semmonen peto, Hansulle terkkuja, Hansulle lempipelaaja, ja tota, en mä tiedä. Siis 99 Burns, se on aivan varma. Sitten mä lähtisin tänne veikkaan seuraavaksi Hedman. Eli Victor Hedman tulisi seuraavaksi. Hedman löytyy tällä hetkellä... Hedman on 24. tällä hetkellä pistepörssissä. 67 tehopinnaa, 15 plus 52, eli tosi kova poika syöttelee. Syöttelee, että se on tosiaan toisena pakkeen pistepörssissä tällä hetkellä. Niin mä kyllä uskaltaisin väittää, että Hedman tulee sen saamaan tulee sen saamaan tosiaan. Sekin tulee olemaan 99-kortti. Enempää eikä vähempää. 99 tulee saamaan, eli tosi kova, tosi kova tällainen mörsseri, ja siitä tulee, siitä tulee kyllä petana vannon. Anteeksi, mä menin vähän sekaisin. Eli tällä hetkellä toisena pistepörssissä, tai toisena puolustajien pistepörssissä on Erik Carlson. Eli mä en huomannut sitä aikaisemmin. Eli Erik Carlson tosiaan löytyy toisena puolustajien pistepörssissä 15 koko liigassa 70 pistettä. 16 plus 54, eli vähän edellä vielä Headmania tuossa, ja se tulee mahtua tähän kakkospakkipariin. Se on tällä hetkellä 98, niin ei se voi saada mitään muuta kuin 99. Eli Ruotsin oma, oma Erik Carlson, siis tälläkin on pelkkää 99 täällä melkein jo nyt valmiina, että, että tota, aivan uskomatonta. Ja tää toinen pakki, kuka tulee tähän NRistä, Tästä mä en ole niin varma, kuka tähän voisi... Mä mietin eka, että Shaw Weber, mutta se ei kyllä todennäköisesti tukkaa mahtu, koska se ei ole tehnyt niin paljon pisteitä. Ja oikeastaan, kenen mä tähän keksin, niin oli, oli semmonen kaveri kuin... Joo, eli mun mukaan Schattenkirk olisi... Kevin Schattenkirk olisi se kaveri. Aha. Eli Schattenkirk olisi mun mielestä neljäntenä. Jos mä oon oikein kattonut, niin Schattenkirk on neljäs pakkeen pistepörssissä. Eli se on, se on tällä hetkellä siellä 59. 54 pistettä, 11 plus 43, eli ei huonot pistet silläkään, mutta siinä tuli seuraavaan, niin kuin Hedmanis ja Schattenkirk, siinä on yli 10 pisteen ero. Eli mä uskoisin tämmöisen kanssa, että Kevin Schattenkirk todennäköisesti tulee, tämä on mun mielipide, ja jos pelkästään perustuu tosiaan tuohon pistepörssiin, niin Schattenkirk tulisi olemaan se neljäs vaihtoehto tähän NR-puolustajiin, ja mä uskoisin näin, että 97. 97 voisi olla se totuuden, mukainen overalli, minkä tämä Schattenkirk tulee saamaan. Eli tulisi siitäkin hyvä, hyvän näköinen kortti käydämättä. Ja sama juttu tässä pakkiparissa, kolmessa pakkiparissa, tähän yleensä tulee, yleensä tulee sitten kaiken muuta, muuta, että sieltä tulee varmaan jostain toisesta liikasta jotain pakkeja, niin mä en uskalla näihin välttämättä perehtyä sen enempää myöskään, koska mulla ei kerrota mitään, mitään, käsitystä, että mistä ne ottaa, ottaa sinne jostain AHLista tai jostain Ruotsin liigasta vai mistä. Eli näihin mä en lähteä sen enempää perehtymään. No itse ykkösmaalivahti, tähänkin on pari vaihtoehtoa, katsotaan taas nopeasti. Joo, eli mä uskaltaisin väittää aika kovaa, että Carey Price, Carey Price tulee, tulee niinku mun mielestä olemaan offensive totin maalivahti, eli 97 kortti tällä hetkellä jo, ja siitä tulee se 99 ihan, ihan niinku, mä, us, mä näin, että Carey Price tulee olemaan, koska se johtaa tällä hetkellä voitto, voitto tota, sillä on 60 peliä ja 37 voittoa, että sillä on reippaasti yli 50 pinnaa voittoprosentti, plus et sillä on 92,4 torjuntaprosentti, jotenkä mä uskaltaisin väittää kiven kovaa, että Cary Price tulee ole se ykkösmaalivahti tässä totessa, ja se, sekin tosiaan saa se 99 kortin, eli joo, ja toisesta maalivahdista en osaa taas jälleen, jälleen kerran sanoa yhtään mitään, mutta eli näillä valinnoilla mä uskoisin, että tässä olisi se offensive totu, mikä tulee koostumaan pelkistä NR-pelaajista, ja tota... No muita, muita paikkoja tosiaan en osaa niistä sanoa yhtään mitään. Mutta tällainen, tiimi tällä kertaa, no niin, huh mitä sä olitte mieltä? Tollainen totti tällä kertaa oli mun arvauksissa ja veikkauksissa, eli jättäkää kommentti, mitä mieltä olette itse, että tuleeko noin kaikki herrat pääsee totyyn, vai oliko siellä jotain sellaisia, mitä mä unohdin mainita teidän mielestä, sanokaa ihmeessä, mitä olette mieltä. Jättäkää tosiaan tykkästä, jos piditte videosta, muistakaa tilata kanava myös, ei teille yhtään mitään, Okei, okay, ei mitään. Kiitos erittäin paljon, kun katsoitte video. Veitsi kiittää, kuittaa. Erittäin hyvää päivää kaikille. Nähdään taas. Moi!